Ja näin, tervetuloa takaisin seuraamaan Final Fantasy 7 pelaamista. Se on Romuton morjensta. Ja viimeksi jäätiin tänne North Corellin ulkopuolelle. Käytiin vähän sen testaamassa uutta asetta, mikä Cloudille käytiin ostamassa. Ja sellainen muistikatkos on tullut, että no ihan varma, oliko täällä kaupungissa tai täällä... No, tää nyt kyllä kaupunkikaan on. No, onko tää nyt Raunio? No, North Corellissa. Tai oliko täällä vielä jotakin, mitä olisi pitänyt tehdä, jotakin tavaroita ostettavana tyypeille jutella. Tuo näyttäisi, että tuo kauppaa jotakin. Kauppaako sä mitään? What do you want? Buy, listen, story, not interested. No, katsotaan mitä sulla olisi. Täällä olisi myös Transform Maiden's Kiss. Okei. Kornkopia. Soft. No niitä periaatteessa. Pitää kahtoa. Sadness, Fury. Softeja kyllä saattaa tässä kohta tarvia, joten ostettaisikohan niitä nyt vaikka 5 kappaletta. Paljonko se maksaa 5 kappaletta? Joo, 5 kappaletta pystyy ostamaan softeja. Kaiken varalta. Ja Cold Saucer. Sinne suuntaan meidän pitää tässä seuraavana tosiaan mennä. Mutta siellä on sellainen pieni ongelma, että tarvitaan suht paljon rahaa ennen kuin päästään uuteen alueeseen. Tää on semmonen huvipuistomesta tulossa tässä ja meidän pitää ostaa sinne huvipuistoon itselle tiketti ensinnäkin, että me päästään tolla mörskällä kuitenkin päästään sinne huvipuistoon, niin pitää maksaa se tiketti, ja se maksaa, jos en väärin muista, niin 3 000. Barrett, what happened? Sorry! What happened? Ei mitään, sorry, ko... My hometown used to be around here! What do you mean, used to? I ain't here no more! Heard it's a burden, just 4 years! But how could those people say those terrible things? Ain't my fault! All my fault! No mitä sä nyt sitten oot tehnyt? Siis tääkö on Koreli? My hometown has always been a coal mining town! Joo, tää on aikaisemmin Koreli ollut. It's so dusty, the common people are a real small town! That's the first time I ever heard the word Mega Reactor mentioned since that time! Joo. Ja mitä sä sitten teit niin pahaa, että... Kaikki meni päin seiniä. Willake Hetman. What are we going to do? The only one against this is Dean. I am definitely against it. No matter what. There's nothing to talk about if you're talking and throwing away our call. Our call's been protected for generations. Our fathers and theirs before them. We get their life for it. We have no right to throw it all away so easily. But listen, Dean. No one used to call nowadays. It's the sign of the times. Right. Everything's in smoke now. It'll be alright, Dune. Syndra Inc. will guarantee your livelihood once the Mako reactor is completed. Listen, Dune. I don't want my wife, Myrna, to suffer anymore. I know how you feel. I feel the same way too. Damn it. But even so, I won't give away our coal mines. Dune. You got to understand. Jonkinlainen pienoinen riita tulossa. Siellä varmaankin yritetään jotakin kaivoksia ruveta myymään vastaavia. Ja Dune on ainut, joka on tätä suunnitelmaa vastaan. Että hän ei halua, että vuosia ja vuosia isoäitien ja isoisien... Oho! Yeah, but when Dune and I were out to town for days. Herran aika, siellä on tulipalo syttynyt. Cross burned down by the Shinra troops. Shinra hyökkäs sinne. All the townspeople, all my relatives, everything, everyone. Mutta eihän se nyt sinun vikaa, vai? Shinra troops, what for? There was an explosion at the reactor. Shinra blamed the accident on people, said it was done by real faction.
so terrible. Well, I guess that's true. But more than Shinra, I could forgive myself. Never should have gone along with the building of the reactor. Don't blame yourself. We were all fooled by the promises Shinra made back then. God damn, Shinra. That's why I get so pissed off! But you only did to take the advance of me. But I lost my wife, Mirina, too. Hey, everyone, if you want to go to the cold social, hurry up and get on, yo. Häiri, että sä oot kovaa tarina kesken tuota niin paretilla. Ollu jos jonkinlaista ongelmaa täällä sen kotikylänsä aikana. Jos nyt on lyhyesti kierrätys, niin siinä tosiaan oli kyllä vanhimman ja parretin ja sitten yhden työntekijä kanssa semmoista ongelmaa, että kaivoksia sun muita aiottiin myydä pois ja Dyne ajatteli, että no ei niitä muuta ruveta myymään, että hän ei anna vuosien työtä heittää hukkaan ja Shinra sitten jostain helkkarisyystä päätti räjäyttää paikan ja laittaa sen paikallisteen syykseen. Ja yksi niistä paikallisista, jonka niska syy vieritettiin, oli justin tämä Parretti, joka luotti tää Shinra silloin. Ja eikä, että siinä pitää kaveria auttaa jollakin tavalla. Hän tämä näin voi mennä. Mutta lähdetään nyt vähäsen maata myyneenä tuonne huvipuistoa kohti. Let's get on! Eiköhän se tästä. Dune was my best friend. He was close ever since we was kids. Aivan, ja Dune oli myöskin lapsuajan kaveri Parretilla. I never knew. Parret never said a thing. Ja nyt se esittää vaan suunsa heti kunnolla kertoi kaikki. Hiljaiseksi pettää porukka. I'm not sympathizing with Parret. He never should have trust Shinrank. Helppoa se nyt on sanoa. We better go on. Niinpä, eteenpäin. Häijyvi koti. Aha. Mikähän tuokin nyt voisi olla nimeltään sitten? Wow, what the heck? Oi että. Täällä on bileet. Täällä on isolla B-llä bileet. Tervetuloa Cold Saucerille. Ehkä siistein huvipuisto, missä on ikinä silmiään lepyyttänyt. Ja jokaisessa pelissä, jota aina ihminen pelaamaan veikkaa, että ainakin meikäläisen kohdalla löytyy jokin tietty alue siitä pelistä, joka... Kun mainitaan esimerkiksi meikäläiselle Final Fantasy 7, ruvetaan siitä puhumaan. Niin meikäläisellä tulee tämä paikka mieleen. Ensimmäisenä tulee tämä paikka mieleen. Täällä on mahtava käydä rentoutumassa. Täällä ei oo minkäänlaista kiirettä. Welcome. Mutta pitää pikasen kahtua, että kauanko me lähti nauhoittelemaan. Mutta palataan kohta takaisin ruutuun. Joo, hyvin meillä on tässä vielä ainakin se 10 minuuttia aikaa, joten mennäänpä vähän sen pitää rennompaa meininkiä. Welcome to the Cold Saucer! Kiitos. Are you together? A single pass is 3000 gil, or you can purchase a lifetime pass for... Onko toi 30 000? On, 30 000 giliä. Lifetime pass, se tullaan kyllä hommaamaan. Siinä menee aika, että se raha saadaan kasaan, mutta se tullaan hommaamaan. Maksetaan nyt se yhden päivän lippu, siis 3 000 päivältä. Herranen aika! Thank you very much. Thank you.
Thank you very much. If you leave Cold Saucer, your ticket become invalid. Aivan, elikkä kerran kun mennään sisälle, niin sitten se päivälippu myöskin pidetään ja ollaan siellä niin kauan kuin päivää riittää. Here at the Cold Saucer, there are many places where you must pay with GB. Just think of GB as money that you can only use at Cold Saucer. GB can only be redeemed at games in Wonder Square and the Chocobo Races. Makia Chocobo Rally. Your GB limit is 10,000, so please be careful. Enjoy yourselves. Maki äkkiä jostain sisällä. Mikä Wonder... Wonder Square. Sinne mä haluan mennä käymään kahtoon, minkälainen mesta se on. No niin, ottakaa rennosti hartioita alaspäin ja kravaatit löysillä. Nyt mennään. Wow, it's a fun! Nimenomaan, petä hauskaa. Partillekin koitetaan saada hymy taas pintaa. I know this ain't the right time to do this. Nyt on just eikä melkein oikea hetki. Tollaista skenaariotta ja juttelutta jälkeen. Hei pari, cheer up! Nimenomaan, cheer up! Hey, no chill mood, so just leave me alone. Hei, älä nyt. Really, that's too bad. Let's go! Mennä. Whisper. Wasn't that a little harsh, Laris? Just act normal when this happens. You think so? Of course! No niin, mitä te nyt sipisette? We're gonna go play. So play! No niin, Parretilla ei näköjään. Selvästikään vielä tullut hinku lähteä mitään pelaamaan. Don't forget we're after Sifir. No ei tietenkään. Sitä ei tiedä, vaikka se tuolla Chocoborallissa olisi tai vastaavaa. Käyhän nyt kahtomassa. I think he's mad. Ei kun, nyt oli väärä. He'll be fine, he seems to be doing a little better. Joo, kyllä se siitä. Mitä täällä on? Event Square. Mikähän tuo? Joku round info battle. Tuolla on tullut vietettyä ja paljon aikaa. Chocobo Square, no näissä kolmessa enimmäkseen. Wonder Square, sinne mä haluan mennä ensimmäisenä. Mitä? Minä maksoin lipun. Ah, tule vaan. Mennä Wonder Squarella käymään. Hei, täällä on swingaava musiikkikin. Hey you, what you looking so down for? Huh? Ja... sinä oot? How about it? Want me to ready your thoughts? A broad future? A happy future? Oh, but don't hold it against me, it's not a great prediction. Oh, I'm so sorry, I'm a fortune telling machine. The name's... Ja täällä tuleekin seuraava ehkä. Mielenkiintoisia omituisia Final Fantasy 7 hahmoista, nimittäin Kate Sith. Se on ennustaja, se on enämpikin semmonen maagipohjainen hahmo. Ja se on, niinku tuossa näkyy, kissa, jolla on kruunu, ja se ratsastaa robotilla, joka osaa lukea tulevaisuutta. Ennustaja, robotti siis. Siis mitä? Löytyykö erikoisempaa? Ei tää ihan tähän hättää löytyä, mutta Casey, tervetuloa erittäin lämpimästi. Read my fortune. You can only read the future. You're kidding? I can find missing things, missing people, anything. Then can you tell me where a man named Sephiroth is? Sephiroth, right? Okay, here goes. Nyt se tekee jotain dancing move liikkeitä. Huh? Ordinary luck, it will be an active fortune. Given the good will of others and something big will happen after summer. Wait, what's this? Huh? Let me try again. Nyt ei tainnut mennä ihan putkeen tuo äskenen ennustus. Ehkä nyt tiedetään, missä se piirrottuu. Be careful of forgetfulness. Your lucky color is blue. Mitä? Forget it, ei tästä tuu mitään. Wait, give me another chance. Wait, let me try it again. Onko sä nyt ihan varma, että sä osaat ensinnäkin ennustaa? Valadoks sä näitä sitä mukaan, kun se lyki suhun tuo? What the? What does it say? What you pursue will be yours, but you will lose something dear.
I don't know if it's good or bad. This is first time I ever get something like this. Then shall we? Excuse me? Mitä shall we? As a fortune teller, I can't help but think about this. If I don't see what it leads to, I won't be able to relax. That's why I'm going with you. Yeah? Is that all right, Cloud? I'm coming with you no matter what you say. No. Tervetuloa sitten messiin. Minä en ole siitä ainakaan vastustellut yhtään, sen verran hauska tyyppi. Vaikka vähän se onkin vielä aloittelijan kengissä tuon ennustamisen kanssa. Ja niin. Kyllä, näihin mahtaviin swengaaviin tunnelmiin meikäläinen veikkaa, että tältä erää voi lopetella Final Fantasy 7 pelaamista. Okei. Mukava jakso. Paljon erilaista vuoristorattaa tunteiden puolella parretilla ja sitten myöskin tultiin vähän sen kevyempään tässä loppua koheen. Ihan tämmönen ehkä mahtavin huvipuisto, mitä on pelimaailmassa olemassa, ainakin meikäläisen mielestä. Ja tosiaan Cold Saucerin puolelle sitten palataan Chocoboralleihin, eventteihin, mitä kaikkia tällä nyt keksii tehdä sitten tuossa ensi kerralla. Joo, oikein paljon kiitoksia seurastanne. Pistetään vielä sormet kertaalleen napsumaan ennen kuin pistetään pelipakettiin. Eli tältä herää, Romu kiittää, kuittaa, over and out.